moikka! Tämän kuun juoksurinkin harjoitus on myös videolla ja meillä on tänään vuorossa vähän pidempiä mäkivetoja. Eli tänään eka lämmitellään 20 minuuttia, sen jälkeen tehdään vähän koordinaatioita, jotka näytän kohta. Sen jälkeen tehdään mäkijuoksu 2x3x30 sekkaa sopivaan juostavaan mäkeen, ei saa olla liian jyrkkä mäki. Ja sen jälkeen loppuveritellään. On tehty, niin lähdetään tekemään mäkijuoksuharjoitusta. Mäkijuoksussa tietenkin tärkeää on juosta hyvällä ryhdillä, pyrkiä painaan se jalka alle ja tehdä se harjoitus kiihtyen. Eli ensimmäinen veto ei saa olla liian kova. Ja mäkijuoksu on semmoinen, joka lisää lajivoimaa ja se on keväällä hyvin tyypillinen harjoitus juoksijalle ja sen takia sitä suosittelenkin. Eli eiköhän lähdetä juoksemaan.